laskin, että aika monta kertaa on ollut puhumassa tosiaan henkilökohtaisen avun päivillä ja sitten toisaalta näillä vammaispalvelun neuvottelupäivilläkin ja eri asioista. Tosiaan olen Juha-Pekka Konttinen ja tällä hetkellä lainassa tuolla eduskunnan oikeusasiamiehen kansliassa. Ja tosiaan mulle annettiin semmoiset tiukat määräykset, että mun pitää olla aika hajuton ja mauton nyt. Että mä en saa niinku esittää oikein kansliaan mitään niinku mielipideitä. Että mä esitän nyt ihan niinku Juha-Pekka Konttisen sit niinku mielipiteitä täällä ja näkemyksiä. Ja mulle on tosiaan annettu otsikoksi tämmönen kuin oikeuskäytännöstä uuteen lainsäädäntöön. Ja mä tuossa lisäilin siihen vielä äsken silleen, että oikeastaan hyvästä ja perustellusta oikeuskäytännöstä uuteen sorvausvaiheessa olevaan vammaislainsäädäntöön. Eli tässähän on niinku tää prosessi kesken ja oikeuskäytäntöäkin on kaikenlaista, eli sieltä pyritään sit poimimaan tietysti se kerma päältä. Mä otin tähän ihan alkuun nyt vähän historiaa silleen, että mitä vammaispalvelulain esitöissä silloin 80-luvulla, kun tätä lakia tehtiin, sanottiin, niin nämä tavoitteethan on oikeastaan aina ihan samat, että lakiehdotuksen mukaisilla kuljetuspalveluilla on tarkoitus turvata vaikeimmin vammaisille henkilöille kohtuulliset liikkumismahdollisuudet samoin kustannuksiin kuin muille kansalaisille. Ja tässä mä korostaisin tätä, mikä tulee olemaan tässä uudessakin valaslainsäädännössä sitten, niin kaikkihan lähtee tästä lain tarkoituksesta ja mietitään, että miksi tätä lakia tehdään. Eli tarkoituksena on tosiaan turvata kaikista vaikeimmin vammaisille henkilöpalvelut ja täydentää näitä yleisiä palveluita. Ja nyt meillä on tulossa sitten tämä uusi YK-vammaissopimus, joka tänään on jo mainittu. Siihen mä en mene sen enempää, koska aikaa on vähän, mutta sen voin mainita, että se tulee olennaisesti vaikuttaa ja on jo nyt vaikuttanut, kun tätä valaslakia, uutta vammaislainsäädäntöä rakennetaan, niin se on tietysti siellä ollut taustalla. Sitten näistä kohtuullisista mukautuksista mä nostasin kuitenkin vammaissopimuksesta esille tähän liikkumiseen liittyenkin, niin kohtuulliset mukautuksethan tarkoittaa yksittäistapauksessa tehtäviä tämmöisiä muutoksia, joilla helpotetaan niin kuin vammaisen henkilön sitten elämää. Ja mä oon ihan varma, että me tullaan tulevaisuudessa törmäämään eri instansseissa ja oikeusasteissakin siihen, että mikä on kohtuullista ja kohtuutonta ja mitä elinkeinoharjoittaja ja viranomaisen pitää tietyissä tilanteissa tehdä. Tästä mun tekisi mieli puhua pitempäänkin, mutta aika ei siihen nyt anna periksi. Mutta tämän nyt mainitsin. No sitten ihan lyhkäisesti tästä normipohjasta, kun juristi olen, niin pakko on siitä mainita että kaikkihan lähtee niin kuin perustuslaista, ihmisoikeussääntelystä, EU-sääntely tuli mainittua tuossa äsken, siellä on hurjasti nyt liikkumiseen liittyvää asetustasosta sääntelyä. Sitten meillä on kansallinen lainsäädäntö tietysti, joka sääntelee tällä hetkellä kuljetuspalveluja, lähinnä nyt vammaispalvelulaki ja kehitysvammalaki. Ja sitten tietysti ei normitasosta sääntelyä, mutta oikeuskäytäntöä on lähinnä korkeimmasta hallinto-oikeudesta, hallinto-oikeuksista, eduskunnan oikeusasiamieheltä. Ja sitten mainitsen vielä tämän vammaissopimuksen 9 artiklan esteettömyys ja saavutettavuus.
Et sitä kun aletaan tulkita ja tarkastella tarkemmin ja sitä ollaan jo alettu tekemään, niin se tulee valtiolle asettamaan ja kunnille niin ihan suoranaisia lisävelvoitteita sitten. No sitten kunnissa on kaikenlaisia soveltamisohjeita ja sisäisiä määräyksiä ja esimerkiksi oikeusasiamiehen kansliassa me ollaan useassakin ratkaisussa otettu kantaa just siihen, että nämä määräykset, niin nehän ei todellakaan ohita sitten lakia, vaan laki on se, mitä luetaan. Mulla on ihan muutamia tilastoja tästä korkeimman hallinto-oikeuden antamista ratkaisuista, mitkä koskee vammaispalvelulain mukaisia kuljetuspalveluita. Nämä on vuosilta 2011-2014. Näitä on aika runsaasti, melkein 150 kappaletta tullut, eli kuvaa sitä, että itse asiassa kuljetuspalvelut on siellä kärkipäässä vammaispalveluista ylipäätään. Eniten on arvioitu vaikea vammaisuutta, sitten seuraavaksi siellä on lähikuntakeissejä ja lisämatkoja ja tämän tyyppisiä. Mutta näihin mä en nyt sen tarkemmin mene, mutta tämä kuvaa sitä määrää kuitenkin, mikä meillä on nyt arvioitavana, kun me rakennetaan uutta lakia ja poimitaan, niin kuin mä alussa mainitsin, niitä hyviä niin kuin, tai sitä hyvää oikeuskäytäntöä, mitä täältä todellakin löytyy. No näihin mä en mene sen enempää, tuossa tuli mainittua, mutta tosiaan vaikea vammaisuuden arviointi, sitä on tosiaan pompoteltu oikeastaan puolelta toiselle, että siellä on esimerkiksi näistä koematkojen käyttämisestä, julkisen liikenteen käyttämisestä, ikääntymiseen liittymisestä, vaikka vammaispalvelulaissa ei ole mitään ikärajoja, niin tätä ikäkysymystäkin on arvioitu sitten korkeinta hallinto-oikeutta myöten. Ja sit yleensäkin näitä lääkärin lausuntoja paljon siellä on näissä ratkaisuissa arvioitu, että kuka nyt on sitten riittävän vaikea vammainen, että on oikeutettu tähän VPL-mukaiseen kuljetuspalveluun. No sitten näistä menettelyllisistä seikoista on sen verran pakko mainita, kun tuolla oikeusasiamiehen puolella nyt on, niin nämä liittyy hyvin läheisesti myös kuljetuspalveluihin, eli siellä aika paljon useatkin ratkaisut, jotka löytyy vammaispalvelujen käsikirjasta ja oikeusasiamiehen sivuilta, siellä on pari uutta keissiäkin, niin on just viivytyksettömästä käsittelystä ja asiakasprosessi sujuvuudesta, selkeistä ja ymmärrettävistä päätöksistä, oikeusturvan takeista. Kaikki nämä vaikuttaa siihen, miten se yksittäinen kuljetuspalveluprosessikin sitten toimii. Erityisesti mä korostaisin sitten tässä, että nyt kun rakennetaan tätä uutta lakia kuljetuspalveluihin liittyen, missä mietitään, että on kenties erilaisia, paljon erilaisia toteuttamistapoja, ja tarvitaan erilaista semmoista niin sanottua räätälöintiä, niin tämä palvelusuunnittelun merkitys korostuu entisestään. Se korostuu hurjasti. Ja se tulee myös asettamaan laillisuusvalvonnalle paineita. Se oli pakko sanoa tässä nytten kanslian edustajana. No mä voisin kertoa tässä, mä katson toi kello menee, että meillä on tietysti kansliassakin ollut aika paljon kuljetuspalvelujuttuja. Ne on koskenut esimerkiksi, siellä on lähikuntakeissejä, toiminnallista lähikuntaa,
sitten tätä, että tota, on sitä, että onko myönnettävä vähintään vai enintään se 18 matkaa. Ja oikeastaan ihan laidasta laitaan sitten. Laidasta laitaan juttuja. No lähikunnasta sen verran, että se on varmaan mikä tässä nyt kun uutta valaslakia ollaan tehty, niin on paljon puhututtanut, että millä tavalla tämä nyt rajataan, että puhutaanko nyt toiminnallisesta lähikunnassa työssäkäyntialueesta, mitä tehdään semmoisessa tilanteessa, kun matkustetaan toiselle paikkakunnalle Suomessa, saako siellä käyttää. Jos mä lähden katsoa, mä oon vantaalainen ja lähden joulupukkiin katsoa Rovaniemelle, niin tota, pitääkö mun itse maksaa siellä kuljetuspalvelumatka vai voitaisiko se kenties jotenkin järkevästi järjestää. Nämä on monet varmaan semmosia niin kuin jotenkin helpostikin järjestettäviä asioita, kun niitä sitten mietitään. Osa kylläkin vaikeampia asioita. Sitten on ehdotettu tämmöistä, Päivi varmaan tuossa seuraavaksi tulee kertomaan enemmän näistä ehdotuksista, joita THL tässä tota, paperissa on tehty, esimerkiksi tästä kilometrikukkarosta, joka voisi olla eräs vaihtoehto sitten kuljetuspalveluiden tai mä puhun nyt kuljetuspalveluista, mutta liikkumisen tuen järjestämiseksi sitten. Sitten on tämä julkinen esteetön liikenne, mikä sinänsä on hieno asia, jos se toimii, mutta siinä on muutamia hyvin haasteellisia pointteja sitten, että mitä me ollaan kuultu, niin siihen ei välttämättä olla satsattu rahaa eikä tulla satsaamaan riittävästi rahaa. Niin mun oma huoli on kyllä se ja näkemys, että yksilöllisiä kuljetuspalveluita tullaan tulevaisuudessa vaikeavammaisille tarvimaan ja hätiköityä ratkaisuja tässä vaiheessa ei oikein kannata tehdä mun mielestä, vaan mä lähtisin näissä kaikissa, mä painotan niin kuin vahvasti sitä, että kokeiluiden kautta kuitenkin. Kokeiluita ollaan tehty paljon, mutta edelleenkin tarvitaan kuntatasolla kokeiluita, jotta löydetään niitä hyviä tota, käytäntöjä sitten. Tässä on näitä vuosikirjaratkaisuja, mitä sitten on annettu tota, korkeimmasta hallinto-oikeudesta. Mä en niihin mene sen tarkemmin. Ne löytyy vammaispalvelujen käsikirjasta ja niitä voi tutkiskella. Siellä on ihan mielenkiintoisia tulkintoja sitten esimerkiksi tässä, että tota, Koho oli katsonut, että kuljetuspalvelumatkoja Helsingin, Vantaalle, Espooseen, Tuusulaan on pidettävä vammaispalveluasetuksen 4 pykälässä tarkoitettuna lähikuntaan ulottuva kuljetuksina, jotka Lohjan kaupungin tässä tapauksessa on järjestettävä vaikeavammaiselle henkilölle. Mutta painotan, nämä kaikki on kuitenkin yksittäistapauksellisia ratkaisuja, ja tässäkin on Kohon perusteluissa otettu huomioon hyvin paljon erinäköisiä seikkoja. Eli tota, Suomessa ei ole semmoista ennakkotapausratkaisukäytäntöä kuin Jenkeissä, vaikka toki korkeimman hallinto-oikeuden ratkaisuilla ohjaavaa merkitystä onkin. Että nämä on kaikki yksittäistapauksia. No sitten tähän loppuu vähän ehkä niin kevennystä ja kuvia. Tämä on New Yorkista meidän 2006 reissulla. Tämä on sama reissu kuin tota YK-vammaissopimus, yleissopimus, YK-yleissopimus hyväksyi silloin. Vammaissopimukseen ja siellä bussit toimii tosi hyvin, että nämä on ihan perinteisiä. Mikä ehkä eniten kiinnitti mussa huomioon on se, että tota,
siellä ihmisten asenne on se, että siellä ei niin kuin, ihmiset ala murjottaa, jos vammainen tulee bussiin, vaan se on niin kuin semmoinen luonnollinen asia, että ne vammaisetkin on ihmisiä ja nekin voi tulla sinne bussiin. No sit tässä on joku herra matkustaa sit täällä bussissa eteenpäin, että linja-autossa on hauska matkustaa, olen kirjoittanut tähän. No sitten Central Parkissa pääsi näköjään hevosellakin. En tiedä, oliko siinä mikä invamahdollisuus, mutta... Sitten näistä matkojen yhdistelyistä, kun puhutaan, niin tietysti voidaan miettiä, että New Yorkin malliin, niin tässä voisi olla kehiteltävä malli sitten, että sinne mahtuisi muutamia henkilöitä kyytiin. Sitten on täältä Kaukoidästä, ihan lopuksi näytän muutamia. Tämä on Taimaasta niin invataksi, johon pääsee pyörätuolilla. Näkee, tässä on tämmöinen takaportti, joka aukeaa ja sinne pääsee pyörätuolilla. Siinä ei ole sen suurempia turvavarusteita eikä turvavöitä, mutta se toimii kuulemma tosi hyvin. Ja sitten tämä oli Bangladesista. Tämä oli Bangladesin mun käsittääkseni tämän kaupungin ainut invataksi. Ja tämä kaveri oli itse rakentanut sinne oikein hienot puuluiskat sitä varten, että siellä otetaan kyllä huomioon. Ja tässä näkee, mikä niinku ihmismassa siellä on taustalla, että kun vammainen henkilö tulee, niin tämä on varmaan ensimmäinen niinku invataksi tosiaan tällä seudulla. Ja tosiaan nämä kuvat on saatu Abilis-säätiön arkistosta käyttöön. Että kiitoksia kevättä odotellessa.